I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. Mä olen nyt sit valitse karsinaa mun ponille. Oi, tuolla on joku iso poni. Mikä se on? Voi. Ai sillä on ruoka. Mä en kyllä haluis mun omaa poni isojen ponien kanssa, se on kumminkin settis. Ehkä mä menen tänne toiselle puolelle kattoo. Mikä vaikka tää on? Ei, tää ei oo karsina, tuolta tää ruokaa. Tää on täydellinen. Mä otan tämä. No, nyt mä oon varmaan siivoamaan sitä. Nyt sit kun se poni tulee, niin sillä siisti karsina. Ei oo vissit vanhan ponin jälkeen kamalasti siivottu kakkoi. Mä vihaan karsina siivoamasta. Ai vitsi, mun sattuu käsi, kun tätä lantaa pitäisi levittää. Mutta onneksi tähän tulee täyspalvelu, niin mun ei tarvii enää koskaan siivota tätä. Mitä ihmettä? Oi, kuka sä oot? Mä tultiin kattoo äitin kanssa tänne jotain ponia. Ai fanaa. Niin, mä saan tänään oman ponin, kun niiden vanhat omistajat oli mennyt vähän niinku konkurssiin. Niin me ostetaan se. Ai jaa. No mä omistan Viku. Mennään sit joskus kameriin kesken maastoon. Okei, mut mun täytyy jatkaa tätä karsinasiivousta. Okei, moikka. Mä Moi. menen siivottaa. No niin, nyt tää on valmis. Tarvitsä kottereita muuten? Joo, niin mä olin just tuossa kysymään. Ok, no ota ne vaan tosta. Mä menen kattoo noit poneita tonne tarhaan. Voit sä tulla jossain vaiheessa näyttää kuka fana, kun se omistaja ei tänään pääse? Joo, itse asiassa mä voin tulla nyt. Okei, Fana on tosi kiva poni. Okei. Mä en oo ennen käynyt täällä tallilla. Etkö? En. Mä oon käynyt täällä kohta niinku vuoden, Aa, kun Viku tuli tänne jo. onks joku näistä suomaponi? On. Mä voin näyttää. Joo. Nää kaikki on ihan kilttejä, niin me voidaan mennä ihan tänne. Elikkä toi on Klaara. Okei. Tääkin on ihan kiva, mutta mä en tykkää oikein rastaa. Tässä joku aika laiska. Joo. Sitten tässä on, tää on Keikku. Se on aika vanha. Onko se eläkkeellä? On. Okei. Sitten täällä on minun kauneuteni. Kiku. Oi, vähän söpösettis. Onko toi sun? On. Mikä poni tää on? Tää on Fana. Oi, onko? Moikka! Tää on muut poni. Vähän jotain ihanaa. Niin. Oi, sä et joudut viehteröimään. Fana on 4-vuotias vasta, mutta... No se on just hyvä, että kun se on niin nuori, niin sit on kauan yhteisiä. Ai, se puri mua. Se näykkii. Joo. Mut mennäänkö jatkamaan? Mennään jatkamaan vaan. Nyt mä menen siivoon mun podin karsinan, niin vai haluatko sä, että mä näytän sulle ekaks Fanan nää kaikki jutut? Ok, näitä vaan. Fanalla ne kaikki, tiedätkö yhtään, että tuleeko siellä varusteet mukaan? Tulee sille. Me voitais antaa tolle ponille heinää. Ettei se tuu ihan hulluks. Ja tuolla on sit isot hevoset, mut niille ei saa mennä. Okei. Koska ne on niinku... Tiedätkö? Ok, mennään samalla katsoa, kun Fanan varusteet on täällä. Niin, voidaan täältä. Joo. Vikun karsina on täällä. Tulipas niinku aika paljon kakkaa yhden hevosen kanssa 2000 karsinasta. Siellä on Keikku ja Fana. Keikku ja Fana, onko ne samassa karsinassa vai? On kun on niin hyvin ystäviä, eikä ne oikein terveellisiä. Ok. Okei, eli täällä on siis Fanan varusteet. Eli tää on niinku satulahuone. Joo. Okei. Minimallinen. Ja nää on Fanan suitset. Ihanaa pinkkiä. Ja nää on Vikun. Oi, sinistä. Ja sitten tää on Fanan ja Klaaran yhteinen satula. Oh, Kratos. Ja... Ja. Niin. Ainakin sillä on tämmönen kunnon. Ei, kun tää on Vikun. Onko siis pinkki? Ei tää oo pinkki. Onks tää sitten? Joo, tää on jo niiden, koska näistä on satulahuomet vaihtunut, kun mun sisko kävi täällä, niin mä en tiedä. Se oli ennen sen sininen. Joo. Mä ajattelin, kun se on pinkki ja sillä on pinkit suutsit ja toi harjakoppakin on tuolla pinkki. Niin mä ajattelin, että sillä on satulahuoppakin pinkki.
I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. What's grooving? I'm moving. I like your style of lumping. How charming, just a rapper. Load him up and eat that snapper. I was 16 pints of rum and then I go bum bum, glowing up in the dark in the night, and so I go. I brought a pie in my pocket, and Missä ihmeessä se harjat on? Täällä on jotain harjoja. Panna! Ne on tässä. Ihana pinkki. Joo. Täältä on. Löysitkö sä sen? Joo, se oli tuolla noin. Okei, hyvä. Joo. Harjaks sääkin vikuu? Joo, mä haluan sen vähän aikaa sitten. Ei. Ei, älä liikaa. Oh. Menikö se sisään? Haluaisit rakentaa mulle esteen? Joo, voin mä. Okei, kiitti. No niin, mennäänpä. Mahtuu toivottavasti täällä jäässä. Nojetaan taakse. Saappaat tippuu. I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum.